No, täällä sitä istuskellaan Rauman yllättävänkin lämpimässä alkukesässä. Mites kiekkoammattilaisen alkukesä täällä kotikaupungissa sujuu? No, kiitos kysymästä, että ihan hyvin. Kaksi viikkoa mä nyt ollut täällä suurin piirtein ja nyt pitäisi niinku loma lopettaa ja ruveta harjoittelemaan taas. Et Turun suuntaan lähdetään varmaan harjoittelemaan ja viikonloput ollaan taas pitkä Raumalla. Aha, kenen harjoittelet sä Turussa TPS:n kanssa vai? No, ei, meillä on semmoinen oma porukka noista NHL:stä on tullut Koivu Saku ja Lehtisen Jere ja Aki-Petteri Päri ja Elomo Miika ja sitten minä, niin meillä on se ryhmä, semmoinen porukka, minkä kanssa me harjoiteltiin jo viime kesänä ja meillä on se nyt Turun urheilulukion liikunnanvalmentaja Rautala Hannu, niin seuraa vähän meidän harjoittelua ja voimaharjoitteluohjelmat tekee ja sitten keskenään kavereiden kanssa pelaillaan paljon sulkapalloa ja koripalloa käydään pelaas ja välillä vähän lenkillä ja tällä kesänä pitäisi vähän mennä rullaluistelemaankin. Joo, no mitenkä viime talvena tuntui, riittikö voimat NHL? No tietysti onhan tilanteet, missä vähän jäi joskus jälkeen voimassa, mutta kyllä aika hyvin tuli viime kesällä harjoiteltu voimaa, niin kyllä ei se voima ehkä suurin kysymys ollut, että ehkä vielä enemmän pitäisi saada kestävyyttä ja semmoista voimakestävyyttä. Et monesti niin eka eräs ruuti riitti vielä vääntämään tilanteissa, mutta sitten peli meni pitemmälle, niin kokenevat miehet välillä pystyivät vääntämään voitoksi. No sitähän saa mukavasti harjoittelemalla. Sitä saa harjoittelemalla. Jos on kyllä kesä, niin voi ainakin hyvin harjoitella, että ei ole mitään kiusauksia käydä terassilla. Joo, no oliko näitä muita pelin osa-alueita, missä ajattelit, että pitäisi paneutua vähän tarkemmin? No, mä en tiedä, se on vaikea ehkä paneutua mitenkään tarkemmin, mutta esimerkiksi kun pienempi kaukalo, niin se tulee pelaamalla vaan, että sitä oppii koko ajan tuossa vuoden aikana lisää. Ja mä luulen, että se oppii taas, kun menee sinne. Ja ehkä semmoisen voisi tietoisesti paneutua, että täytyy olla koko ajan niin kuin terävämpi ehkä vähän mitä isommassa kaukossa, kun tulee tilanne tulee nopeammin, että sun täytyy olla koko ajan niin kuin pelissä hyvin kiinni ja mukana ja tavallaan kiinni siinä pelissä. Semmoiseen voi ihan tietoisesti paneutua, että niin kuin puskee itseäsi vähän eteenpäin sillä, että nyt on terävänä, kun menet sinne kentälle ja tämmöiseen ehkä. Joo. No miten, onko tämä kanadalainen peruspelaaminen, onko se yksinkertaisempaa siinä sen pienen kaukolon ja nopeasti tulevien tilanteiden takia? Onko se yksinkertaisempaa kuin isossa kaukolossa vai? No kyllä, siis peli on pakostakin aika yksinkertaista se pelaaminen, että kun siinä on hirveän vähän tilaa verrattuna isoon kaukoloon, että sä saat sen kiekko, niin sun täytyy yleensä vähän ennen tietää, mitä sä sen kanssa teet ja nopeasti vaan syötät omille ja kaikki täytyy tapahtua nopeasti, että jääkiekko loppuksi, että aika yksinkertainen peli se on ja molempien maaliedustajilla peli ratkaistaan pitkälle. Siellä nyt maaleja tehdään ja siellä täytyisi puolustajienkin olla sitten valmiina, kun ne on todella hyviä ajamaan siihen maaliin eteen. Pohjois-amerikkalaiset pelaajat. Ne tulevat kovaa sinne ilmeisesti. Kovaa ja kova tahto niillä on. Ne tulee siihen sille asenteelle, että he tekee sen maali siitä. No minkälaista pakkina on, kun sinä pakkina pelaat, niin onko se kovempaa se siivoamistyö siinä maali edessä kuin Suomen liigassa? On se, että ensinnäkin siinä on pelaajia paljon enemmän. Että Suomessa välillä ei välttämättä edes tule ketään siihen maaliin, että ihan joka tilanteessa, kun se tietenkin pelityylistäkin johtuu, kun kaukalla on isompi, että ehkä ei tule niin paljon se tilanteet, mutta kyllä se pakki on vähän työläpää, kyllä se siivoaminen maalidustat siellä kuin täällä. No mitenkä se paljon puhuttu mailan käyttö, käytetäänkö sitä NHL:ssä mailaa niin paljon kuin Suomen liigassa? Vähän on hirveet ero kyllä siinä huomioon, että kyllä sitä molemmissa käytetään ja nämä pelaajat yrittää aina löytää se raja, että mihin asti tuomari antaa peluttaa, että kyllä sitä aina siihen viimeisen rajan asti käytetään ja mä en tiedä, että korkeat mailla ei niin paljon käytetä, että siellä niin yllättävän vähän, vaikka siellä hirveästi pelaajat ilman visiiriä tai kasvosuojasta, niin ei tosi vähän tulee kasvoihin mitään vammoja, että Suomessa mulla on, että mailat käy vähän korkeammalle ehkä. Joo. Kyllä se muuten ihan samalla koukataan ja otetaan vauhtia pois mailan kanssa, että kyllä se muuten ihan samanlaista. Kasvoihin tulee joskus vammoja nyrkistä sitten, vai tulee? Joo, harvemmin, mutta joskus niitäkin tulee, mutta harvemmin. Itsellä on yksi, tuohon tullut viisi tikkiä, tuli viime vuonna silmäkulma, mutta se oli ainut. Että... No lähteekö ne hanskat jäähän? Putoako ne helposti siellä? No siellä on toisilla pelaajilla tippuu helposti ja toisilla vähän vaikeammin, mutta kyllä silloin tällöin aina tulee. Tulee aina semmoisia tilanteita, mutta ei se vähemmän joka vuosi. Kokeiltiko nuorta poikaa? Lopasta. No kyllä sitä vähän kokeillaan, että jollet se niinku siihen vastaa ihan joskus, niin sitten sua tönitään ja tökitään ja taklataan aina vaan kovemmin, että jossain vaiheessa raja tulee, että sun täytyy niinku seisoo vähän tekojasta takana ja mullakin itsellä sinne pelityyli, että mä itse taklaan jonkun verran, niin väkisinkin sun täytyy joskus tulee sinne, että sun täytyy seisoo sanoista takana, että sä oot taklannut jonkun kovaa sinne ja joku siitä vähän suivantuu ja tollain, niin
sun täytyy sitten seisoa omien sanoista takana ja no. sä voit poiskaan sitä aina lähteä. Joo. No siellä on monta peliä sulle tuli. Se oli viime kaudella loukkaantuminen se vähän. Joo, mulla tuli 16 NHL-peliä vaan ja plus 8 NHL-harjoituspeliä. Sitten pelasin 51 peliä farmijoukkueeseen. Loukkaantuminen sotki vähän. Vähän kuin aika paljon isotkin kuvioit. Niin kausihan lähti ihan hyvin alkuun. Se lähti oikeastaan yli odotusta, että mä olin itse ajatellut sen niin päin, että alku menee varmaan farmissa ja sit niinku sitä kautta niinku nousisi NHL-joukkueeseen ja se oli semmoinen tavoite, mutta sitten se meni niin, että mä aloitin siellä NHL-puolella ja siellä istui ihan semmoisia vakiopuolustajia, kun olin normaalisti pelannut ja ihan monta vuotta ollut NHL:ssä, niin istui vaihdossa ja mä pääsin pelaamaan ja olin aika yllättynyt siitä ja mä loukkasin käden ja sen jälkeen sit tuli taas nämä kaverit takaisin pelaamaan ja sitten sen jälkeen joukkueella oli mennyt vähän huonommin siinä aikaan, kun mä olin 6 viikkoa suurin piirtein pois ja valmentaja otti sen jälkeen kokeneempia pelaajia ja sitten johto oli sitä mieltä, että nuoren pelaajat ei kannata pitää niinku istumassa ja pelaamassa niin vähän vaihtoja kuin mun sen jälkeen tuli, että parempi lähteä sinne farmijoukkueeseen ja pelata siellä sit niinku isommassa roolissa ja sit sitä kautta kehittyykin, mikä sit mun mielestä olikin ihan oikea ratkaisu sit sen jälkeen, kun peli aika väheni siellä joukkueessa. Ja käsi on nyt ihan kunnossa. Käsi on täysin kunnossa ja tosi paljon kynkivä oli itseluottamusta se alkuvuosi, että niinku paljon helpompi mun lähteä ja paljon rauhallisin paljon tällä hetkellä. Ja mun, jos mä olisin ollut koko ajan farmissa, mä miettisin taas, että mahdanko mä olla tarpeeksi hyvä pelaamaan sinne ja mahdanko mä pärjätä siellä, mitä se on ja millaista se on. Mutta nyt kun sen kumminkin kerkesi sen näkeen kumminkin, että mitä se sitten on, niin että paljon helpompi lähteä tänä vuonna ja paljon rauhallisemmin mieli. No, eli paikasta lähdet tappelemaan heti? Joo, ilman muuta. Ja kyllä, siis pakko se itse luottaa, ettei se ketään mulla ole. Kyllä mä lähden hakemaan NHL-paikkaa ihan 2 seuraavaa, että on sopimusta vielä siellä. Että kyllä mä uskon, että 2 seuraavaa on NHL. Siellä on tämä kanalaistahan kuuluisia tästä, että periksi ei anneta ja mitä mieltä sä olet siitä, onko kanalainen pelaaja sillä tavalla kovempi eräässä mielessä, ettei se pää painu niin helposti, vaikka oltaisiin vähän tappiollakin? Siinä mielessä, että ei välttämättä kovempi ole kuin suomalaiset, mutta niillä on just tämä ammattiylpeys just se, että se on ihan kulttuuriero, että ne on ihan pienestä pojasta kasvatettu siihen, että mitä sä teet, niin on ylpeä siitä ja tapahtuu mitä tapahtuu, niin aina yrität loppuun asti. Et ne on siihen niin kasvanut oikeastaan. Ei se ehkä välttämättä sen kovempi ole mitenkään, niin kuin, mutta ne on vaan oppimalla oppinut sen asenteen verrattuna meihin suomalaisiin. Niin ja tietää, että siitä jatketaan mihin lopetetaan. Kyllä, ja lajilla on syvemmä kulttuuri tai pitempi tuo historia kuin mitä meillä on jääkiekossa. Se on sitä kautta se varmaan tullut. Ja kyllä täällä koko ajan eteenpäin menee ja parempaan suuntaan se täälläkin koko ajan menee. Joo. No niin kuin sä sanoit tuossa aikaisemmin, että se on niin nopeeta ja pitää tietää oikeastaan jo ennen kuin kieku saa mihin sen pistet. Eli se vaatii todella hyvää keskittymiskykyä. Mitenkäs tällaiset niin sanotut psyyken puolen asiat, onko sä joutunut siellä enemmän paneutumaan niihin vai olitko sä jo aikaisemmin vähän paneutunut niihin? Mä olin hiukan aikaisemmin paneutunut jo niihin asioihin. Tärkeintä olisi, kun siellä on hirveästi pelejä ja pelin nollaaminen on tärkeää. Yhden vaihdon nollaaminen on tärkeää, jos tulee joku virhe. Ei tule sen jälkeen toistuvia virheitä. Ja nehän on opittavissa olevia tekniikoita. Ne on täysin opittavissa olevia tekniikoita. Ja toiset oppii todella nopeasti tekemään niitä, toiset vähän vähemmän. Ja jotkut ei käytä niitä lainkaan, niin pelaaja menee hyvin. Ja jotkut taas pelaajat tarvii niitä. Et se on ihan yksilöllinen asia. Mitä se sivusta on seurannut, niin kyllä mun mielestä monet pelaajat hyötyisi niistä, mutta ei silti käytetä vielä. Mutta NHL:n puolella kyllä, että mä uskon, että vähän se juttelin niin kyllä muutamia kavereille, niin kyllä se aika moni niihinkin perehtyy. Ne haluaa niin kaiken mahdollisen hyödyn irti, että jos he harjoittelee hyvin, käyttää vuodesta suurimmansa ajan siihen ammattisharjoittamiseen, niin kyllä ne haluaa nähdä senkin, että pitää sekin saada niin mahdollisimman täydelliseksi pelaajaksi. Niin kuin, että kaikki hyödyn ottaa irti, että kyllä ne sen on tajunnut sillä aika hyvin. Että ne tietää, että se on heidän ammatti, että yrittää olla mahdollisimman hyvin sit siinä. Ihan täysin opettavia tekniikoita, mullakin on ihan muutamia semmoisia pieniä, mitä harjoittelen mielikuvaharjoituksissa silloin tällöin. Ja nyt kesällä, jos pitäisi niitä ruveta enemmän harjoittelemaan. Sitten ihan se nollaaminen on kaikista tärkein mun mielestä. Sitä ainakin mulla oli ongelmia joskus nuorempaan sen kanssa, että monesti jos tuli yksi virhe, niin sit se kertoo se virheiden määrä. Sitten, jos meni hyvin peli heti, niin sitten meni hyvin peli. Ei se, ollut, sit se oli ihan helppoa, mutta jos tuli virheitä, niin sen jälkeen oli vaikeampi niin päästä takaisin omalla tasolle. Siinä on vielä kehittämisen varaa, että sitä tulee mun mielestä iän myötäkin tulee tietty määrä. Ja sitten harjoittelun myötä, jos harjoittelee tekniikoita nollaamista, niin kokemuksen myötä. Joo. No mitenkä tämmöinen, kuinka tärkeäksi koet tämän asenteen merkityksen tämmöisen, että sä lähdet myönteisellä asenteella tekemään sitä, mitä sä osaat, etkä välttämään virheitä esimerkiksi? Se on tärkeää ja se on siis ehdoton, että just nyt Niinima ja Janne pelaa Philadelphiassa, niin se on hyvä esimerkki siitä, että Jannekin tuntenut kauemmin, niin se on aina sellainen iloinen ja positiivinen. Ja se tulee virhekin, se nauraa ja yrittää taas sitä omaa parasta peliä, niin siinä näkee, miten on mennyt, että todella hyvin menee sitten. Peli, se on kumminkin, vaikka se on tärkeä asia sun elämässä, se on työ sulle, niin se on kumminkin peli vaan.
pelejä tulee aina uusia, niitä on vaikka kuinka paljon. Et sun täytyy aina vaan nimenomaan pelata omaa peliä eikä pelätä virheitä, kun ei semmoinen peli sit, ei se ole hauskaa pelatakaan semmoista peliä, jos pelkää virheitä koko ajan. Ja silloin niitä virheitä vielä tulee kaiken lisäksi enemmän. Joo. Jokaiselle joskus sattuu virheitä, se on ihan varma asia. No nyt sä aloitat Turussa kohta harjoittelun näiden muiden Suomessa olevien NHL-ammattilaisten kanssa. Milloin sä aiot jäälle päästä? Sehän Turussa. Tepsi menee jäälle varmaan heinäkuun puolesvälissä, mutta mä uskon, että me ei välttämättä haluta edes mennä ihan niin aikaisin, kun meillä alkaa myöhemmin leilittää Suomen liigaa. Viime vuonna me mentiin heinäkuun loppuun mentiin viime vuonna, me olimme samaan aikaan. Tepsi mukana meitä. Meillä oli sillä, että Jursinovi oli antanut meille, ei Tepsi mukaan, mutta meillä oli sinne oma vuoro aina aamulla niin aikaisemmin, meitä oli 4-5 ja Jursinovi oli sen jäällä jotain. Tai näyttämässä jotain harjoituksia, mutta ihan muuten vaan. Kyllä se sen verran kumminkin ollaan pelattu, että kyllä me sitten mitä 2-3 viikkoa Suomessa ollaan jäällä, niin kyllä sitten itsekin osataan sen verran tehdä, mitä tehdään. Ei siis haluistelu tuntuma oikeastaan vaan. No milloin lähdet takaisin? Elokuun lopussa varmaan. Tarkka päivämäärä en tiedä, että syyskuun, jos alkupuolella leiri on. Se on tarkkoja päivämääriä tullut, että kutsut tulee sitten vielä erikseen. Onko täällä joku testi heti siinä leirillä? Joo, leiri alkoi viime vuonnakin testillä ja alkaa tänä vuonnakin. Kyllä se testi on. Onko siinä jotkut tietyt saavutettavat rajat vai? No kyllä, niin semmoiset on, niin kuin, mitä ne näytti, mitkä olisi niin kuin hyviä, mitkä olisi ihanen rajoja. Ja niillä on tietenkin ylhäällä sun vanhat testit. Ja ei ne siis ihan täsmällisiä tarkkoja rajoja antanut, mutta kyllä me suurin piirtein tiedetään, mitä siinä pitäisi niin kuin hakea. No minkälaisessa kunnossa sä aiot mennessä? No ainakin mennä vähän paremmassa kunnossa kuin viime vuonna, että jos sitten ei ainakaan ole siinä mitään sanomista kenelläkään. Että ei voi kukaan ruveta siitä epäilemään, että on kunnon takia jos jotain, että ei mitään jossittelua varaa. Joo, no mites täällä Suomessa, sinuthan on nimetty Nakanon ehdokkaisiin vai mitä? Joo, kyllä, tuli viikko sitten suurin piirtein viralliset kutsut. Vierumäellä on 6-7 kesäkuuta kaikkia talvilajeja, näitä olympiaehdokkaiden joku tiedotusleiri. Ilmeisesti olympiakisat kiinnostaa. Totta kai ne kiinnostaa. Mulla on kaksi selkeää tavoitetta ensi kaudeksi. On tätä NHL-paikka Black Hawksista ja sitä kautta Nakano olympialaisista on suuri tavoite ja urheilijan unelman kanssa. Ja ne menee niin hyvin käsikädessä mun molemmat tavoitteet, että jos mä ensimmäisen tavoitteeseen pääsen, niin mä luulen, että se toinen tulee sitä kautta sitten. Muitahan näyttömahdollisuuksia ei ole, että mitään leirejä ei ole, mitään harjoitusmaattelut ei ole, että ne on ihan vaan ne sitten, että miten kausi menee ja NHL. Ja kuitenkin sunkin pelaamisessa varmaan aika tarkkaan seurataan. Kyllä, mä luulen, että ensimmäinen seuraa ja se NHL-paikka on varmaan se vaatimus. No. Suomessa ei ole kovin montaa pelaajaa vielä, kun pelaa NHL. Mm-hmm. Kyllä mä luulen, että varmaan kaikki melkein pääsee, ketä NHL pelaa, niin Nakano joukkueeseen. No, sinne tulee muillekin maille kovia vahvistuksia. Miten sä näet Suomen mahdollisuudet, kun siellä on kaikilla mailla paras mahdollinen joukkue, niin mikä on se Suomen paikka maailman jääkiekkokartalla? No sitä on kauhean vaikea sanoa heti, mutta kyllähän se selvä on, että siellä on Venäjä, niillä jää suurin piirtein kaksi joukkueellista, NHL pelaa vielä uloskin joukkueesta, että ne saa vielä niin kuin valita parhaasta päästä. Venäjä, Kanada, USA on ainakin meitä edellä, että se ei ole mikään häpeä sanoa, että turha semmoista kaunistella. Ja Ruotsilla on enemmän pelaajia NHL, sitten Ruotsikin on varmaan siinä mielessä piirun verran edellä. Ja jopa tsekitkin. Tsekit ja Ruotsi on semmoisia, mitkä Suomi voi hyvin voittaa, mutta niin kuin, mitali on nappisuorituksella, mitali on mahdollinen. Mutta semmoinen Suomi on varmaan kartalla ehkä 4.-5. ehkä jääkiekkokartalla. No. 6. Mutta mitali on mahdollisuus, kyllähän se on, vaatii nappisuorituksen. Okei, Osku, mä toivotan onnea molemmille tavoitteellisiin ja toivotan, että saat sen paikan siellä sekä Nakanon joukkueessa. Kiitos paljon. Kiitos.